näin tän leirit ei pitänyt mennä. Pakko tässä on itselle olla rehellinen noissa jalan tuntemuksissa. Tässä ollaan matkalla Flagstaffiin 5,5 viikon pitkälle harjoitusleirille. Mutta ei se 5,5 viikkoa lopulta ole niin pitkä, kun se pistää siihen kontekstiin, että tasan saman verran on kesän ensimmäisiin kisoihin. Tää kesä on poikkeuksellinen aikataulultaan, kun kisat aloitetaan tosiaan näin paljon aiemmin kuin normaalisti. Ja se johtuu siitä, että tää on poikkeuksellisen tärkeä arvokisavuosi ja ne arvokisat määrittää sen aikataulun. Eli pistetään rankka, mutta kesän kannalta todella tärkeä 5 viikkoa käyntiin. Ja tässä kohti voidaan sanoa, että panokset on kovemmat kuin koskaan. Tervetuloa vlogiin! Suunta kohti Flagstaffia. Tänä vuonna tehtiinkin vähän eri tavalla, että oltiin yötä tuossa losissa ja ajetaan pitkä siivu losista Flagstaffiin, mutta ei ihan ongelmitta lähtenyt tää meidän matka. Meikä oli varannut meille 2 huonetta Hotel.comin kautta ja se pyysi, että molempiin huoneeseen pitää nimetä 1 asukas, niin totta kai laitoin itteni yhteen, laitoin Joonaksen toiseen. Minä olisin maksanut. Mennään hotellille, annan oma henkkarit siihen, niin siitä löytyy huone. Okei. Ja sitten laittaa Joonaksen henkkarit. No sitten ei yhtäkkiä enää löydykään meikäläisen huonetta mistään. Nyt löytyy vain Joonaksen nimellä huone, vaikka alkuun sieltä löytyi kyllä meikäläisenkin nimellä huone. Joo. Ja sitten se väittää, että ei täällä ole Raitaselle huonetta, että ei täällä ole kuin 1 huone, että hän ei voi siihen 4 laittaa. Meitä on kyllä 50 tulossa ja me ollaan 2 huonetta varattu Viialle ja sitten soitettiin Hotels.comin asiakaspalveluun. Tunti 17 minuuttia oli ensimmäinen puhelu. Sen aikana saatiin selville se, että ei tuossa hotellissa me ei tulla majoittumaan ja vaihdettiin hotellia ja sanotaan 5 tähän maantien motelliin. Että se oli siis tämmönen perinteinen jenkki-hotelli, missä niinku siis ulkota tullaan sisään huoneeseen, että se oli sisäpiha. Siis just sen näköinen, missä niinku elokuvissa aina murhataan. Nimenomaan. Oltiin Mikan kanssa samassa huoneessa ja 3.20 aamuyöllä niin kuuluu hirveä koputus oveen ja me mennään karppana nostaa ylös, otetaan heti nyrkkiravat kädessä, että mikä homma. Molemmat tajuu heti, että nyt ei ole hyvä asia kyseessä. Mä sanon Mikalle nyt ollaan hiljaa, mä menen kattoo siihen ovisilmästä. Sitten seisoo mies siinä edessä 2 metriä ovesta ja sit kuuluu kuulutus ja se puhutaan niinku poliisi jotain. Nyt meni varmaan joku 10 minuuttia tai 5 minuuttia ja sit tuli toinen semmonen megafonin kuulutus. Et voiko se nyt oikeesti pitää paikkaansa? Et täällä on joku poliisihomma ollut käynnissä ja sitten tohon alas tultiin ja lähdettiin reissuun ja kysyttiin vaan jätkiltä, että oletteko herännyt, niin ei täällä on mitään. Sitten kaverilla, että hän kyllä kuuli, että kyllä siinä poliisista puhuttiin kun kuulutus kävi. Mä oon ollut ihan tajukankaan, koska mä en tosiaan ole kuullut mitään, mutta selvittiin ja Mikallakin sitten ensimmäistä kertaa Amerikassa niin tulee tämmönen kunnon full American experience tässä nyt sitten. Joo, kyllähän tää heti huomenta ison maailman meininki. Kaiken näköistä. Elämästä tulee saman tien leffaa. Matka jatkuu tästä ja aurinko nousee ja elämä hymyilee. Kyllä. Hallikausi jäi tänä vuonna tosiaan aika lyhkäiseksi, että tuossa viime vlogissa nähtyjen kisojen lisäksi ei tullut ainoastaan kuin vielä 800 metriä PM-halleissa
mikä oli kyllä kieltämättä siis hallikauden parhaalta tuntunut kisa, mutta lopettiin sitten tosiaan hallikausi siihen, että jätin SM-hallitkin välistä, että nähtiin niin kokonaisuuden kannalta paremmaksi vaan silleen, että palaa vaan siinä kohti jo siihen treeniarkeen. Aika erikoinen hallikausi kyllä oli, että siinä oli tosi lyhyt se ajanjakso, missä oli kisoja yleensäkään tarjolla, ja sitten tosi vaikea oli päästä niihin koviin kisoihin, mihin olisi sitten halunnut ja mitä olisi tarvinnut, että tonni vitosellakin ainoaksi yritykseksi jäi se Gentin kisa, mikä meni pieleen. Mutta hyvä puoli siinä, että toi hallikausi oli lyhyt, oli se, että siinä oli muutama kisa, jolla sai kunnon esiin, ja siitä sitten suoraan lähdettiin harjoittelemaan, että tavallaan pääsi siihen harjoitusjaksoon tosi hyvässä kunnossa, että ei ollut niin kuin yhtään väsynyt siitä hallikaudesta, vaan pääsi niin kuin tekemään tosi laadukkaita treenejä silleen, ja se kyllä niin kuin toteutuikin just silleen, että tästä on kyllä nyt hyvä lähteä tekemään leiri sitten kohti ensimmäistä kisaa. Ei nyt lähtenyt ihan parhaalla tavalla tää leiri käyntiin, että pientä jalkavaivaa tuossa on, mikä nyt sitten saanut tulemaan tähän kuntopyörälle. Ei ole siis mikään paha vaiva vielä, että toivotaan, että se nyt tosta helpottaa. Se ei kovin pitkään vielä vaivannut, mutta kyllähän se kieltämättä aina vähän saa huolestumaan, kun tässä vaiheessa kautta tulee tämmönen vaiva. Mutta ei tässä auta muu kuin olla panikoimatta. Pakko tässä on itselle olla rehellinen noissa jalan tuntemuksissa, että itselläkään tuo jalka tosiaan ei ollut niin paha, että se olisi estänyt treenaamista silleen, että uskon, että jos olisin väkisin lähtenyt tekemään näitä tämän viikon treenejä, niin olisin sen kyllä saanut myös tehtyä, mutta sitten se olisi kyllä varmasti vienyt jalkaa paljon pahempaan suuntaan, että jos nyt pystyy tällä nopealla reagoinnilla saamaan tätä hallintaa ja saa sitten ne leirin loppuviikot sitten vielä vedettyä hyvin ennen sitä kisaa, niin se on niin kuin kokonaisuuden kannalta erittäin hyvä vielä. Tässä leiri etenee ja ei ole kyllä tullut nyt kuvattua samalla tavalla vlogia kuin mitä yleensä tulee kuvattua aika paljon tätä meidän leirielämää, mutta se on tonne ihan johtuen siitä, että ei ole vaan ollut oikein semmoista vlogin kuvaus fiilistä ja on muutenkin ollut vähän semmonen fiilis, että no niin, nyt hoidetaan tää jalka tästä nyt nopea vaan alta pois, sitten tää leiri voisi vielä kunnolla alkaa, mutta ei se jalka siitä nyt niinku vaan oikein ota parantuakseen. Pari viimeistä päivää on ollut niinku itselle henkisesti kaikkein raskaimmat, että asiat mitä niinku koittaa itselleen kertoa tässä ja muistuttaa sitä, että mulla niinku on mennyt koko harjoituskausi tähän asti tosi hyvin. Et siellä on niinku monta kuukautta sieltä ihan niinku syksystä asti niinku tosi hyvää treeniä alla ja niinku kunto tännekin lähtiessä oli niinku tosi hyvä. Et se ei niinku sieltä häviä mihinkään ihan tosta noin vaan. Ja sitten toinen juttu on se, että mä uskon kyllä, että mulle tosi nopeasti löytyy se juoksuvire sitten, kun mä vaan pääsen juoksemaan. Että esimerkiksi niinku ylimenokaudenkin jälkeen, niin se on tosi nopeasti se löytyy tavallaan semmonen vire, että tavallaan pystyy jatkamaan siitä, mihin niinku viime kaudella jäätiin. Että ei ole niinku koskaan tuntunut siltä, että jotenkin se kunto niinku karkaisi jotenkin kauas. Että sekin kyllä niinku tavallaan tuo sitä toivoa tähän tekemiseen. Että kun alkuleirissä tosiaan mietittiin, että toi jalkakipu häviäisi tosta nopeammin, niin mentiin vähän silleen päivä kerrallaan, että katsotaan, että miten se siitä sitten aina vähän niin kuin päivä kerrallaan katsottiin, että mitä tänään pystyisi tekemään, että millä se jalka tuntuu. Mutta tästä sitten kun toi pitkitsi toi ongelma, niin tehtiin sitten vähän pidempi suunnitelma siitä, että mitenkä tuohon juoksemiseen oikein palataan. Tai ei voi sanoa, että tehtiin, vaan tästä pitää antaa krediit kyllä Tom Andpakalle, joka teki sitten suunnitelman, kun Tom on täällä mukana meillä, niin se teki sitten semmoisen suunnitelman, jossa tulee niin kuin tosi maltillisesti sitä juoksun kokeilua sille, että miltä se jalka siinä tuntuu, ja sitten siihen yhdistettynä sitten
korvaavaa harjoittelua, tulee vesijuoksua, pyörää, crossaria ja niille sitten tekisi myös sitten tavallaan tehotreenejä sille, millä sai niinku ylläpidettyä sitä kuntoa sitten. Että itse on ollut niin onnekas, että on tosi kokematon tämmöisessä vammatilanteessa. Et iso kiitos Tomille, että tästä nyt saatiin hyvä suunnitelma, että miten päästään takaisin juoksemaan. Oi. Mä meinasin, että nyt tulee videolle vähän painetta, mutta ei mitään. Ihan suuri. Sitten Eme perää. Oh! Sitten Eme perää. No ei ihan. En ei lähetä. Katsotaan ehitäänkö leffaa. Mä leikkaan se sitten silleen, että se näyttää, että se meni saman tien. Topi suoriutuu kato paineen alla parhaiten. Tää on rankkaa, kun ei toi. Oh! Välissä on tullut taas tehtyä korvaavia treenejä ja nyt on sitten taas aika kokeilla, että miltä se juoksu tuntuu. Että no, toivotaan, että siinä ei ole mitään tuntemuksia, mutta lähdetään testaamaan. Testi tuli tehtyä ja se oli kyllä siis hyvä. Ei tässä mä oon niinku ollut pikkusen silleen varuillaan, että kuinka iloinen tässä voi olla niinku tosta jalan tilanteesta silleen, kun se on tässä leirin mittaan mennyt vähän silleen paremmaksi ja huonommaksi silleen vähän vaihellen siinä. Mutta niinku kieltämättä mä oon tässä vielä jälkioloakin seurannut, niin jalka on kyllä siis niin hyvän tuntunen, että kyllä mä aika toiveikas tässä nyt oon, että tästä homma lähtisi tosiaan ratkeamaan ja pääsi takaisin juoksemaan. Suunnitelmassa kuitenkin pysytään, että tässä tulee vielä niin kuin mukana myös kuitenkin korvaavaa treeniä ja sitten tulee viimeinen testi sitten, jossa mä teen vähän 100 rullauksia, niin se sitten selviää se vähän niin kuin, että tuleeko lupa palata takaisin juoksuharjoitteluun, mutta jos ajatuksena just nimenomaan, että jos se vielä ne 100 rullauksetkin kestää, niin sitten ei muuta kuin vaan takaisin Hiinalle. Ehkä parempi pitää lasit päässä. Niin kuin taisin sanoa, että jalka on ollut selkeästi parempi. Tänään oli sitten tarkoitus tehdä vielä tommoset 100 rullaukset vähän niin kuin kiihtyvinä silleen, että vähän tulee kovempaa vauhtia ja sitä kautta testataan se, että päästäänkö palaamaan niin kuin juoksuharjoitteluun ihan kunnolla. Niin se oli kipeämmän tuntuinen nyt se jalka taas sitten, että
se ei taida olla vielä oikein valmis vielä, että semmonen update nyt tähän väliin. I wish none of this had happened. So do all who live to see such times, but that is not for them to decide. All you have to decide is what to do with the time that is given to you. Näin tämän leirin ei pitänyt mennä, että tossa nyt sitten nähtiin tässä tilanteessa parhaaksi keskeyttää toi leiri ja lähtee vaan takaisin Suomeen ja on nyt tosiaan paluumatkalla Helsinkiin ja siellä sitten selvitetään se, että mikä tuossa jalassa tarkemmin ottaen on oikein vialla ja minkälaisia toimenpiteitä sille oikein pystyisi tekemään, että pääisi mahdollisimman nopeasti takaisin juoksemaan. Heti kun saavuin Suomeen, niin menin magneettikuviin ja niistä magneettikuvista mulle todettiin bursiitti eli kantapään limapussin tulehdus, mikä on siis tosi hyvä uutinen, koska siinä vaiheessa kun noi oireet alkoi, niin epäiltiin vähän, että onko se akillesjänteen kiinnityskohta, mikä siellä kipuilee. Ja toi on tosiaan tosi hyvä, että se jänne on terve, koska se olisi todennäköisesti ollut paljon pidempi vaiva vielä. Että nyt toivon mukaan, kun tuohon kantapäähän pistettiin kortisonia, se siitä rauhoittuu. Ja tässä mä nyt muutama päivä on täällä vielä Helsingissä urhean noissa Alpimajoissa, sitten seuraillaan vähän tätä jalan tilannetta sitten, että kun tästä pääsee pikkuhiljaa juoksemaan. Ja toivon mukaan, kun seuraavan vlogin musiikit lähtee soimaan, niin ollaan sitten tilanteessa, että siinä on päässyt jo kunnolla tekemään juoksutreeniä ja ollaan valmiina aloittamaan kesän kisakausi. Että tässä vaiheessa oikein paljon kiitoksia, kun olet katsonut tänne asti. Paina tykkäys, tilaa kanava ja nähdään siinä seuraavassa vlogissa. Kippari kuittaa!